No niin, nyt pelataan Happy Wheels ja osa 1 Browse Levels. Blade Run. Ota vaikka se siitä alkuun. Oho. Aijaa. No, yritetään uudestaan. Ui. Ei. No nyt menee huonosti. Älkää tappako meitä. Mennään matotaktiikalla. No voi. Mene nyt. Voi kuinka ärsyttävää. Ui. No. Ei kiitos enää. Brofist. Dad Improv Day. Rocketfall. Tää. Ai siis joo tää. No, nyt mennään. Hup, mennään. Hup, mennään. Hup, mennään. Hui. Tiputaan. Tipu. Lepappa. Ei. Mene. Pääset. Ei. Ei. Siinä meni kädet. No jaa, ei päästy, mutta väärään paikkaan tiputtiin. Baby car. Kiinnostava nimi. Mikä? Ei oo yhtään muokattu. Menas. Ui, pyörän kanssa sinne. Mennään. Poika, odota. Poika. No, mitä? Poika. Poika. Ei sitten. Poika. Odota. Ei. Mene. Tyttö, älä jää kiinni. On se nyt niin hankalaa. Mene. Ei. Mene. Haluan mukaan. Haluan mukaan. Poika. Poika, mene. Poika, pääset. Näin sitten. Don't move demo. Mitä? Okei, kokeillaan tätä.
Nää on aika hienoja, missä ei pidä liikkua. Nää on ainakin hyvin tehtyjä kenttiä. No, ja semmonen Get on car, catch me if you can. Kyllähän me sut napataan. Ei mitään. Okei, ei kiitos. Facebook break glass. No joo, no nää break glassit on hyviä. Okei. Noniin. Joo, että näin iso heti alkuun. No... Siitä. Kyllä se menee rikki. Sitten... Vauhtii! Menee. Ihme, että kumit ei kyllä puhkee. Mene. Polje. Ei sitten. Minä lennänkin ilmassa, enkä mene siitä yli. Polje. Polje. Etkö osaa? Nyt. Me otetaan vähän vauhtia, että sä pääset yli tosta. Nyt mene. Niin, menithän sä. Noin. Vauhtia. Noin. Mene. Oho. No niin. No. Siitä kovaa. Ei. Joo, mä unohdin nostaa rengasta. Siitä. Ei. Kuinka kovat vauhdit pitää ottaa? Mennään. No niin. Ei sinne. Siitä. Noin. Ja sit vielä nopeasti yksi kenttä. Tosta vaikka My First Ball Fall. Jaa, että nää on nää. Joo, mä tiedän nää. Oota, varo. Noin. Ei. Siitä. Noin. Noin. Oh, mitä sille kävi? Ei jumala. Kattokaa. Ei vielä. Nyt. Pikkunen kivi. No jaa. Mutta eiköhän se ollut siinä, joten heippa hei.